Hyvää huomenta. Tällä hetkellä täältä puuttuu valot. Mäpä kerron nopeasti tämän homman jutun ennen kuin mä lähden, koska kello on 6.35 tällä hetkellä ja 6.40 mun pitää olla tuolla autolla ja sit mä lähden hakemaan autoa. Eli mä hyppään sen kyytiin ja sitten kun se jää pois, niin mä hyppään rattiin ja ajan sen kotiin. Hyvin yksinkertaista. Täältä katkesi siis sähköt, mulla oli tossa yksi valo tuossa takana, mutta eipä oo enää. Mutta tervetuloa mun matkaan ja päivään. Tää on vähän jännittävää, koska mä ajan takaisin ja käyn kaupassa sit sen jälkeen ja en tiedä, mutta tervetuloa mun mukaan. Ja mä oon nyt ajelemassa kohti kauppaa ja en tiedä, tästä tulee huisin hauska päivä, mutta joo. Vähän jännittää täällä Helsingin päässä ajella. Ehkä mä selviin. Ehkä. No niin, mä oon siis selvinnyt kaupasta ja sieltä lentokentältä. Ja mun harmikseni... Tai en tiedä, mitä siinä oikein tapahtui siinä, kun mä ajoin, mutta kamera välähti. Ja mä toivon, että mä en saanut sakkoja. No jos mä sain, niin mä maksan sen, mutta en tiedä. Joka tapauksessa mä sain yhden kirjan luettavaksi, ja se on runokirja. Ja mä oon aina halunnut lukea sen kirjan, tai aina ja aina. Heidi Pyykkösen ja Niilo Rantalan runokokoelma Aina. Mä oon nyt aloittanut tätä ja lukenut tätä hetken matkaa, ja tää on aivan ihana. Täällä siis takana lukee, että tää on rakkaustrilogian ensimmäinen osa. Ja mä odotan innolla, että mä saan luettua tämän loppuun ja sitten, että jos tulee seuraavia näitä niin kun, kirjoja, niin mä haluan lukea ne. Ja siis tosissaan Niilo on mun tuttu, voidaanko sanoa, no me ollaan ainakin Facebook-kavereita, joten mä oon soittanut sen kanssa. Siis Niilohan on tämmönen säveltäjä ja musiikintekijä. Ja se tekee se on tehnyt musiikkia paljon ja vissiin tekee tälläkin hetkellä. Ja se on ihan törkeen hyvä soittaa pianoa. Ja kun mä olin Lontoossa, mä kerron pienen storytimen, kun mä olin Lontoossa, mä tapasin Niilon ekan kerran. Siellä, se oli joulun alla pari vuotta sitten, oisko ollut? Joo. Eli 2017 joulu, muistaakseni. Joka tapauksessa, kun Niilo huomasi, että mulla on huilu, niin me sitten puhuttiin siinä jotain ja se kertoi sen niin kuin historiaa, että kuka se oli ja mistä se tuli ja miksi se on kirkolla ja, tai Suomi-kirkolla ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten mä kerroin taas, että kuka mä olin ja tämmöistä. Ehkä se muistaa mut. Toivottavasti Niilo muistaa mut. Ja se... Niin, silloin me soitettiin, mä soitin huilua ja se soitti pianoa. Ja mä en muista, mikä kappale me soitettiin, mutta joku törkeen hieno kappale. Mä olin kuullut sen, mutta mä en ollut koskaan itse soittanut. Meillä ei ollut nuotteja. Ja se lähti silleen, että Niilo sanoi mulle, että tiedätkö sä tämän kappaleen? Sitten mä hetken aikaa mietin, että minkä? Sitten se soitti sitä ja sitten mä vaan, toi, voin mä kokeilla. Ja no, sitten se rupesi soittaa. Sitten mä olin vaan silleen, että hei, voiko se soittaa niin kuin, vähän vaikka alempaa? Joo, vähän alempaa. Ja sit se vaan niinku yhtäkkiä vaihtoi sen alempaan niinku näin. Ja mä rupesin soittaa huilua ja se soitti pianoa. Ja sit mä olin vaan silleen, kun mä soitin, mä olin vaan silleen, että mikä tää juttu on. Että miten ihminen pystyy tosta noin yhtäkkiä vaan niinku aloittamaan jonkun kappaleen. Ja sitten niinku muuttaa sitä sävelkorkeutta vielä yhtäkkiä tosta noin vaan lennosta. Ja soitti silti sen oikein. Että Niilo, jos katot tätä, niin oot paras. Ei mulla muuta sanottavaa. Ja tää kirja, tää Aina, niin tää vaikuttaa lupaavalta ja mä oon nyt päässyt sivulle 14. Kello on 10. Ja niin, mä oon herännyt siis 6:00. Ja tosiaan mulla katkesi sähköt, mutta mä sain ne takaisin. Että semmonenkin. Mut tosiaan 12 aikaan mä lähden takas töihin, eli mulla on pari tuntia tässä aikaa. Niin mä luen kirjaa ja
katsotaan sitten, että minkälainen fiilis mulle tulee siitä. Tällä hetkellä se on ihan törkeä hyvä jo näin aluksi, mutta katsotaan, että rakastunko mä ihan totaalisesti tuohon kirjaan, että voinko mä suositella teille. Tämän perusteella, mitä mä oon lukenut, niin mä voin suositella sitä teille, mutta katsotaan, mikä fiilis jää sitten, kun mä oon lukenut sen kirjan. Mä oon hyvin, hyvin innoissani tästä kirjasta. Mutta ei kai siinä. Tosi paljon terveisiä Niilolle, jos katot tämän, ja Heidille. Toivottavasti te katsotte tämän, tai kun katsotte tämän, niin toi on ihan törkeen hyvä kirja. Mutta mä jatkan lukemista ja jatkakaa te tämän videon katsomista. En saanut rauhaa ajatuksestasi. Juttelin, pyysin, rukoilin, mitään ei kuulunut. Ei, vaikka sateisia päiviä ilmaantui useampia. Aivan mahtava kirja. Aivan mahtava kirja. Joo, sopii aivan mahtavasti. Ja mä siis luen tämmöistä kirjaa kuin Aina. Saat arvata, kuka sen on kirjoittanut. Vähän siis päivitetään. Eli siis munhan piti lähteä vasta 12 jälkeen töihin, mutta nyt mä sain viestin, että voinko mä mennä jo 11. Kello on nyt varttia vaille 11. Eli vartin päästä mulla alkaa työt, joten tästä tulee hauskaa. Mä olin vaan silleen, no ei sitten. Yeah. Tässä tämä video on YouTube. Ei sitten, ei. Moi, mites tässä? Mulla on ollut tosi pitkä päivä, mä oon herännyt tänään 6:00, tai siis itse asiassa 5:30. Yritetään saada joku päivä, milloin me voidaan nähdä. Oh my god. Kattokaa. Arttu Lindeman kommentoi. Arttu Lindeman kommentoi. Tadapadapadua. Oot paras Arttu Lindeman ja Jake myös ja kaikki muutkin. Mut siis, joo. Ihanaa. Mä kestä. Se kommentoi mun kommenttiin tai vastasi mun kommenttiin. Ihanaa, jes. Se. Uudestaan. Vastaa. Soita mulle heti, kun kerkeet tärkeitä asiaa. Tosiaan siis mä sain tämmöisen hupparin tänään. Tää on ihan sikakiva ja ihanan värinen. Te olette nyt vähän pimennossa, mutta ei se mitään. Mä toivon, että te näette, mutta siis tää on se takki, mistä mä äsken mainittin. Ja tää on niinku vähän iso mulle. Tässä on huppu, tämmönen ihana. Ja tässä on taskut. Ja tää on siis törkeen kiva. Joo. Tulkaas lähemmäksi vähän noin. Mun sisko ei ole vieläkään vastannut siihen viestiin, joten mä soitan sille uudestaan. Ja mä toivon, että se vastaa, koska it's important things what I want to say. Tämä on vastaaja. Okei. Joten mä laitan sen ääniviestille. Et sitten vastannut mun puheluun. Mitä parempaa voit toivoakaan. Koska tää on siis meidän inside-läppä mun ja mun siskon kanssa, Ninan kanssa. Ja joo, katsotaan mitä tästä kehittyy. Eikä tässä, mä lähden tonne suihkuun ja
Sitten mä syön iltapala ja sitten mä pesen hampaat ja sitten mä menen nukkuun. Mä kävin siis suihkussa ja ihan siis sekunti sitten. Tämä on vastaaja. Silloin näköjään niin paljon kiirettä, että se ei voi puhua oman siskonsa kanssa. Oikeesti. Miksi Nina sä et vastaa? Nyt. Sori, tässä oli äsken vähän kiire. Mä odotin ihan hirveen kauan. Miten sulla voi olla noin kiire? Onko se apina taas asialla? Se laittoi, että mut ihana, että se vastasi. Mä oon todellakin samaa mieltä. Oli ihan superihana, että Arttu vastasi, koska mun kommentteihin yleensä, jos mä oon kommentoinut jotain jonnekin, niihin ei ikinä vastata mitään. Kiitos, kun katsoit tämän videon ja paina ihmeessä peukku ylös, jos tykkäsit tästä videosta ja haluat enemmänkin tämmöisiä My Day-tyylisiä videoita tai tämmöisiä vlogeja. Ja eikä siinä, jos oot uusi kanavalla, niin tämmönen mä siis oon. Ja jos sä haluat seurata mun elämää ja mua täällä, niin paina ihmeessä sitä tilaa-nappia. Mutta siis kiitos kun katsoit ja me nähdään seuraavassa videossa. Adios!